Tutustumme mustan ja valkeisen virkistyskalastusalueeseen. Alue sijaitsee Pohjois-Karjalassa, Outokummun kaupungin lähettyvillä, noin 6 kilometrin päässä keskustasta. Vaikka paikalle saapuessa ei siltä tunnukaan. Karjalaiseen kangasmaastoon ja harjujen keskelle ei liikenteen ääniä kuulu. Tuulen humina ja puhtaiden vesien liplatus ottaa tulijan vastaan. Virkistyskalastusalueen muodostaa useat eri vesistöpaikat. Valkeisen järvi, Mustan lampi ja Ravinkaita niminen salmimainen vesireitti. Nyt olemme täällä Mustan tammella ja nuotiovieraaksi on saatu Jorma Luostarinen, joka kalastaa täällä virkistyskalastusalueella paljon. Tervetuloa. Kiitos. Minkälaista kalaa täällä vieressä olevassa valkeisessa ja selän taakse jäävällä mustalla niin liikkuu? No lähdetään näistä kalamiehen kannalta niin tärkeimmistä, eli kirjolohia tänne istutetaan. Joskus ne istutusvälit on vähän pitempiä, joskus lyhyempiä ja niitä tavoitellaan, mutta sitten on ihan näitä luonnonkaloja, hauki, särki, ahven, säyne, lahna, mitä niitä nyt on näitä, ja istutussiikkaa. Ja kallaa tulee? Kallaa tulee sanotaan, että vaihtelevasti, erittäin vaihtelevasti. Että on pitkiä aikoja, että ei tule, vaikka käyntejä on, ja sitten taas tulee niin kuin tavallaan liikaa. Aluetta on alettu rakentamaan kalastus- ja luontoliikuntapaikaksi 1990-luvun puolivälissä. Pikkuhiljaa uusia kohteita rakentaen ja paikkoja ehostaen. Työt on tehty pääosin talkoovoimin. Paikalta löytyi useita nuotiopaikkoja, laavuja ja merkittyjä vaellusreittejä. Kanoottiretkeilijä voi meloa alueen läpi aina yläpuoliselta Hiltulanjärveltä Särkiselälle. Erityinen lasten oma kalapaikka on tarkoitettu juuri lapsille. Laiturit ja leveät pitkospuut antavat lapsille helpon mahdollisuuden tutustua kalastukseen. Alle 12-vuotiaat saavat kalastaa maksutta. Myös liikuntarajoitteisten on helppo saapua tänne kalastuspuuhiin. Mustan ja valkeisen alueella voi saaliikseen saada luonnonkalojen hauen ja ahvenen lisäksi istutettuja kirjolohia. Kirjolohet ovatkin täällä pääasiallinen saaliskala, ja istutuksia tehdään vuositasolla 1500–2000 kiloa. Mukavan lisän kalastustoimintaan antaa mahdollisuus vuokrata veneitä. Kalastusluvat ovat varsin kohtuuhintaisia ja kaikki lupamaksut käytetään istutuksiin ja alueen kehittämiseen. Jos kalastus ei ole harrastuksena, voi tällä alueella myös patikoida merkityillä reiteillä. Puuhaa löytyy siis koko perheelle tai kaveriporukalla.